Joskus sitä on niin hukassa, ettei tiedä, miten ottaa ensimmäisiä askeleita kohti hyvää elämää. Sitä vaan menee virran mukana, päivästä toiseen. Ja yhtäkkiä sitä voikin huomata, että päivät ovat muuttuneet viikoiksi ja viikot kuukausiksi. Olisiko nyt aika kääntää suunta? Löytää usko ja luottamus tulevaisuuteen ja ottaa elämäänsä koskevat päätökset omiin käsiin. Liven nuorille suunnatut palvelut on tarkoitettu 16–29-vuotiaille, joilla on haasteita elämänhallinnassaan. Selvitämme yhdessä tavoitteesi ja tuemme sinua ottamaan seuraavan askeleen. Livessä sinua kuunnellaan ja rohkaistaan opiskelu- tai työpaikan etsimiseen. Haluamme, että löydät innostusta opiskeluun sekä opit uusista työmahdollisuuksista ja urapoluista. Valmennamme myös verkon välityksellä etäyhteyksiä hyödyntäen. Valmennuksia toteutetaan yksilö- ja ryhmämuotoisesti, sinulle sopivalla tavalla. Ota oma elämä haltuun Livessä. Voit hakea Liven nuorille suunnattujen palveluiden pariin Kelan ja TE-toimiston sekä kaupunkien työllisyyspalveluiden kautta.